No niin, lähdetään. Testaillaan taas. Tehdään pikku lenkki. Näin illaksi. Meinas vähän slidissa mennä. Nyt lähdettiin taas menee. Noin. Katsotaan mihin kuvataan, mutta oppa heijaa. Tässä mennään taas. Hänen pieni ilta. Ilta kruisinki. Nyt voidaan mennä sui, sit mennään pesulle. Joo. En vasta. No. Oho. Mikä se oli? Käpykö se oli vai kivi? Ei kun hyvä kivi tai keppi. Näin. Nice. Matka taittuu. Matka taittuu ihan mukavasti. Hitto näitä halkeemia, näitä on täällä, niin ottaa renkaisiin nää halkeemat. Saamari kun ottaa renkaisiin. Mut hyvihän tää rullaa ihan mukavasti. Mukavaa rullailua. Näin. Tuliks tähän valot? Mennään kattoo. Tuliks tähän valot? Wow.
jossakin vaiheessa tähän tulee valot sitten. Mitä mä ne valot saan tähän sitten? Pysähdytään tähän nyt katsomaan. Se sammu. Nyt tuli valot. Nyt ei ole valoja. Nyt sammuu. Okei. Okei, okei. Mä köpöttelen tän. Kävelen tästä. Rullaan tähän näin. Tätä voiko sitä rullata? Tätä voi rullata tälläinkin. Jos akku loppuu, niin tätä voi rullata kotiin. Tällä pystyy rullaan kotiinkin sitten tälläin. Potkimallakin tää menee. Menee ihan mukavasti kotiin sit, jos akku loppuu, niin voi potkia kotiin tän potkulaudan sitten. Mutta joo. Jatketaan täältä vähän matkaa vielä. Okei. Nyt jatketaan. Ui, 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 ui. Toi on paha. Tota pitää varoa sitten. Noi on pahoja. Noissa pitää mennä varovasti. Noin, rauhallisesti näissä kohdissa. Juu, noissa kohdissa pitää pitää varovasti. Hei, oi oi oi, kun mä menin taas. Huono, tosta en mene tonne. Hyvihän tää rullaa. Noin. Noin. Näin. Katsotaan, ettei autoja tuu. Näin.
swanky bar. Nyt jarrutetaan, ei vedetä tällä hiekalla. Joo, ei ajeta hiekalla. No niin, uusi Otto, tässä ollaan tästä hiekalta, kun käydytään tänne päin kattoon. Mä rullasin tossa hiekallakin rullasin vähän matkaa, mutta ei pysty rullaa hiekalla, niin mä lopetin hiekalla ajamisen, niin lähden takaisin päin tästä rullaamaan sitten. Näin. Rulla taas takaisin päin. Ei kaaduttu, mutta mä rullasin vähän matkaa hiekalla, mutta sit mä äkkiä hissukseen jarruttelin, ettei vedetä äkkijarrutuksia, mutta mä hissukseen jarruttelin ja sillain. Yritetään näyttää, että mihin käännytään tästä. Käsi tonne päin, että käännytään. Ei, kun se tulee auto, en mä käännytäkään vielä. Odotamme, että auto tulee. No niin, auto päästi meidät menemään. Hienosti päästiin siitä nopeasti menemään sitten ja ei muuta kuin jatketaan matkaa. Pieni ilta kruisailu vielä, kun voi näin hyvin kruisailla täällä. Näydään kaahalemassa vähän. Oi, kun on monttuja. Taas tähän nyt hetkeksi pysähdys. Pistetään video poikki. No niin, nyt jatketaan. Jatketaan sitten, kun tossa oli pieni. Otan täältä vähän vauhtia. Siinä oli pieni häissäkkä, kun oli niin pirusti porukkaan, niin mä vittin nyt sujauttaa tällä skuutilla siitä, kun sieltä on niin paljon sitä porukkaa, niin mä käyn tässä kääntymässä ja otan tästä vähän vauhtia. Näin, vähän vauhtia tästä, niin nyt voidaan sitten. Rullata tästä. Eli täytyy muistaa tää kohta. Junakin tuli justiin mahtavasti, mutta ei se mitään. Tää muistaa nää pahat kohdat tässä, kun mennään näin. Noin. Nyt taas katsotaan, että mistä mennään.
Nyt on hieno, kun on viileä. Tossa oli viileä hieno kohta. Ei ole semmonen kuuma. Oi kun on... Nää täristää. Hitto kun... Tie ei ole mahdollisessa hyvässä kunnossa. Mennään silti. Siinä tehtiin lenkkiä. Mutta mennään me vaan. Mennään me skuutilla vaan. Tässä on mukava viileetä, kun on semmonen viileeni. Sellaista. Nyt käydään kääntymässä tässä. Noin. Sitten jatketaan. Jollakin on sähkömopoiluvehje tossa, mutta meikäläisellä on skuutti. Skuutti on meikäläisellä vaan. Sähkäri skuutti. Nyt mennään. Noi. Nyt voidaan tästä sitten taas antaa hanaa sitten. Haisee kyllä. Ei voi muuta sanoa kuin haisee vaan pahalle. Oikein kunnolla tuoksuu. Mennään tästä nopeasti ohi, niin ei tuu tuoksut suoraan naamariin. Joo, tässä oli teille vähän tämmöstä ajelua ja eiköhän me ajella taas jossakin vaiheessa lisää, kun on näitä, niin kauan kuin näitä säitä on sitten, niin ajellaan kyllä. Meikäläinen ajelee kyllä. Ja semmoista. Tää sillain. Näin.
käydään täälläkin vähän kruisailemassa sitten vähän matkaa. Wow. Käytiin vähän katselemassa. Noin. Hitsi, näitä on näitä monttuja. Juman kautta, kun näitä monttuja on. Mutta joo. No niin, täällä ajelut jatkuu vielä hetken. Vielä hetken mennään tästä niin. No niin, tästä nopeasti mennään. Se oli joku keppi. Keppi pois alta. Nyt täältä tullaan. Auto. Nyt täytyy katsoa, että päästään yli. Näin.
No, perillä ollaan.